Komia keli. Tuolla on komia sumuki. Nousee tai lähtee, jompaa kumpaa. Lähtee varmaan. Tästä koitetaan nyt kuhaa. Mulla on taas tuo huippujikikin tuolla päässä. Ei varmaan näy, mutta kun ei tarkennakaan 20 senttiä. Joku rapala se oli tommonen valkovattainen viheriä. Hei, mitä mä olen tuiskimaan. Panen kameran päähän ja... Minkäs kalan leukaluu tuos on, kysy joskus velipoikakin aikoinaan tason kuulkoa. Nyt ihan sama leukaluu, samalla on kala. Mikä on tämä kala? Se hänelle nyt kertokaa, kun itse en mä voi. Jos olta sulukumailla, niin tää voisi olla piräijän leukaluu. Joku on syönyt tän ilmeisesti, kun se on... Tän on sitä nyt, ei tiedä varmaksi. Onko sen syönyt tuo joku elukka. Siinähän on nätisti kiven päällä kaikille katteltavana. Jees. Älkää kulkeko silmät kiinni ja kädet taskus, niin löydätte kaikkia hienoja. Joo. Mäpäs nakkaankin siitä valokuva. Just kun meinasin heittää, niin sieltä tulee joku superkalavene oikein. Kyllä. No kai mä tosta aallosta nyt sit kalan nappaa. Sieltä tulee toinenkin kalamies. Toiset tulee pois, kun mä mein vasta kalaa. Ehkä se näin toimii. Hälläkin oikein viimeisen päällä. Onks täällä jotain kilpailuita kenties? Noin komeita veneitä. Saattaa olla. Saattaapi olla, joo. Kova on liikenne. Tai hieno on kelikin. Oho, mikä laiva.
Aikas makee oli. Joko se kala nyt sieltä tulis? Kiva tää juurakko tässä, kun kaikki aallot on hakannut maan pois. Sieltä lippu ja komia paatti. Jos ei ton mukana tuu kuhia, niin joo niihin. Se on niin kuin pieni kesämökki. Joo. Sinne vain. Blup, blup. Kalamiehi. Tärä vaihtaa vähän paikkaa. Ei tästäkään, kun kaksi tärppiä oli. Niistä, niillä pitkälle päästä. Vaihdetaan vähän.